Mä otin tossa just äsken Instagramiin muutaman kuvan ja sit mä ajattelin, että mähän voisin tänään kuvata myös vlogia. Mulla ei kyllä ole mitään semmoista erityistä aihetta tai mitään erikoista, mitä mä tänään teen, mutta mä ajattelin, mä voisin silti ottaa teet mukaan mun päivään. Mulla olisi tossa yksi projekti, mikä mä olin suunnitellut tälle päivälle. Mun pitäisi käsitellä semmonen vanha puupöytä ja sit semmonen yksi tossa semmonen oleva pieni palli, mikä on Ikean tämmönen joku puinen vanha palli. Mutta se on ihan tommonen vaaleapuinen ja semmonen hepponen. Mä että siitä voisi tulla kivemman näköinen, kun siihen pistäisi vähän sitä petsiä pintaan. Mutta kun mä halusin tehdä sen ulkona ja nyt tuolla on vähän semmonen sää, että aurinko pilkottaa, mutta on semmosia sadepilviä. On luvattu, että voi tulla paikallisia sadekuureja, niin mä en uskalla nyt sitä projektia aloittaa tuossa ulkona. Niin mulla ei ole tänään oikein mitään suunnitelmia. Ainoa, että mä aion kyllä lapsille tehdä. Meillä on joka vuotinen semmonen munajahti. Siis pupu tulee meidän pihalle ja pääsiäispupuja piilottaa lapsille sinne munia ja piiltää niistä kartan. Ja sit lapset etsii niitä, niin se on ainoastaan mitä on tänään. Ja muuten me ollaan vaan kotona ja Denniksellä on vapaata nyt koko tää pääsiäisloma, niin ollaan vaan perheen kesken. Albertilla on ollut vähän flunssaa, se oli koko viikon pois koulusta. Käytiin koronatestissä ja se oli negatiivinen onneksi, mutta flunssa jatkuu vieläkin, tai silloin vieläkin yskää. Ei oikeastaan muuta olekaan kuin yskää, niin sit ollaan vaan oman perheen kesken muutenkin. Mutta sellaista. Me tultiin tämmöisille raunioille ottaa Vellasta muutamia kuvia ja mä olin kuvannut teille pääsiäisen aikana jotain, mutta mulla oli koko sen ajan mikrofonin johto irti, joten siitä ei kuulunut mitään. Joten mä en voinut niitä käyttää sitten tähän vlogiin, mutta nyt on sitten jo viikko eteenpäin. Ja täällä on nyt ihanan keväistä. Tässä välissä tuli vähän lunta ja on näyttänyt siltä, että takatalvi tulee takaisin, mutta mä en tiedä, kuuletteko miten ihanasti linnut laulaa ja ai, ihana. Tää on tosi nätti alue, että muutenkin nää kirkon rauniot, täällä on tosi kivoja paikkoja käydä kävelyllä, tossa on järvi ihan vieressä ja muutenkin niin kun tää on tosi valokuvauksellinen, täällä on ihanat taustat ja tosi kaunis paikka, tykkään kyllä. Täällä monesti ollaan käyty siis perheen kanssa kävelyllä ja otetaan aina välillä vähän evästä mukaan ja eikä täällä ole ketään muita ihmisiä, ollaan oltu vaan me. Saa olla rauhassa. Ja se on jännä, miten voi tehdä iloiseksi, kun mä näin kärpäsen, että loppukesästä niitä kiroo, mutta nyt nekin tekee iloiseksi, kun ei ole nähnyt niitä niin pitkään aikaan. Mutta siis oikeasti, tää on tässä Vihdin kirkon kyrällä, nämä rauniot ja tää koko ympäristö, tää on tosi kiva paikka. Täällä on niin kun aina hirveän rauhallista ja se on just mun mielestä kiva, että kun ne semmoiset yleiset ulkoilualueet, niin ne saattaa olla tosi täynnä ihmisiä ja se vie tavallaan sitten sen paikan rauhallisuudesta jotain pois, mutta täällä on aina tosi hiljasta. Niin ei ole paljon muita ihmisiä, niin se on kiva sitten kävellä täällä hamaan ja roskissa ja heinissä, kun mä oon istunut ja pyörinyt täällä maassa. Siis mulla ei ole edes takkia ja mulla ei ole niin kuin yhtään kylmä. Mulla on kyllä villatakki päällä, että tää on aika lämmin, mutta ei ole kyllä tarvinnut edes talvitakkia tai kevättakkia tai mitään. Mulla on kyllä mukana, mutta ei ole päällä, koska täällä on tosi lämmin, varsinkin auringossa. Mut kattokaa nyt tätä ympäristöä, miten ihanan näköisiä kaikki kivimuuret on ja tai rauniot, ei muuri vaan rauniot. Niin kaunis.
löytyy silputta. Nyt me ollaan tultu jo meidän omalle pihalle. Mä teen vähän muutoksia täällä, kun mulla oli tässä semmoset istutuslaatikot ulko-oven vieressä ennen, missä mulla kasvoi jotain persiliä ja ruohosipulia ja mansikkaa ja semmoista. Sitten mä siirsin ne sinne, missä mulla on tuolla nurkan takana, missä mulla on ne muut kasvatusjutut. Ja mä ajattelin, että mä teen tähän kukkapenkin ja mä hahmottaisin sille, että tässä menisi niin kuin yksi polku ja sitten tässä menisi toinen polku ja sitten täällä menisi kolmas polku, niin sitten tähän saisi kukkia ja sitten noiden polkujen välillä pääsisi aina niin sit hoitaa niitä kukkia. Tähän tulisi paljon kukkaistutuksia, niin mä oon suunnitellut, että sitten tekisi tähän ehkä valkoisesta sorasta sellaiset niin kuin nää, ne polut ja ehkä tohon ympärillekin kehikon. Mä en ole ihan päättänyt vielä, että mä valkoisesta sorasta vaan laitaisi jotain kiviä vai lahtoja tai mitä mä teen, mutta niin mä oon suunnitellut vähän. Meillä oli tässä ne istutuslaatikot, niin Kontiainen oli tehnyt sinne semmosia käytäviä, niin mä ajattelin, että ehkä mä en enää halua pitää niitä tässä. Ja sitten me siirrettiin sinne. Osa oli jo lahonnut, kun oli vanhoja, oli siis edellisen asukkaan laittamia jo, niin oli jo lahonnut. Se puu, kun eihän se ole mitenkään käsiteltyä, niin se kestä pitkään, kun se on osittain maan alla, niin osa niistä meni pois, mutta ne, mitkä oli ehjiä, niin mä siirsin sinne toiselle kasvimaalle. Mutta mä en tiedä yhtään, että mitä kukkia mä halusin tähän laittaa. Ja miten, mutta mä suunnittelen nyt ainakin vähän tässä tätä pihaa jo valmiiksi. Yksi mun lempikukista on ainakin pioni, niin sitä mä haluaisin. Sitä mulla on tuolla toisessakin kukkapenkissä ja siitä mä kyllä tykkään. Mutta se kukki on hirveän vähän aikaa, että jos tulee, kun siinä on niin painavat ne kukat, sit jos tulee sadettakin, niin ne helposti niin kuin menee rikki. Mutta katsotaan, mitä mä keksin tähän. Tässä mulla on näitä istutuslaatikoita, mihin mä laitan sitten herneitä ja varmaan taas niitä pensaspapuja ja porkkanaa ja salaattia ja jotain sellaista. Mä en vielä ihan tarkalleen tiedä, mitä mä niinkään. Mun pitäisi alkaa laittaa niitä nyt tuonne kasvihuoneeseen itämäänkin, että mä saan sitten siirrettyä ne ulos, koska nyt kevät on alkanut, niin voi laittaa ne sitten nopeasti pihallekin. Niin, näistä mä kitkin ne vanhat pois ja mä mietin, että miten mä nää laitan. Mut mä ainakin yhden laatikon teen herneitä, se oli viime vuonna ihan menestys. Mä luulen, että ehkä kaksikin laatikkoa ja voisi ehkä ottaa näitä lisääkin näitä laatikoita. Mä tossa vieressä ollut kukkapenki ennen, minkä mä ajattelin kanssa, että siitä voisi tulla nyt sitten tämmönen hyötykasviosasto. Tästä. Oho, otetaanko hanska pois? Kerran laittaa kuiva hanska. Semmoset hanskat, semmoset kurahanskat. Okei. Haetaanko sisältä? Joo. Jos sitä kuorii näin päin, jos sen pistää pystyyn. Mä yritin kiipä, et se ei pysynyt, koska mä yritän kuorittaa ja katon kuoren pois. Eikä sen saisi näin? Saatko äiti kokeilla? On varovainen. Joo, mä oon varovainen. Ei sitä pysty tehdä tolleen. No kyllä pystyy jotenkin. Me kannattaa olla vähän varovainen. Äiti on tosi varovainen. Kun sais sen alun. Kato, nyt se lähtee. No nyt niinpä. Tää vähän heiluu näin, sit se on vähän vaikee. No. Haluatko sä kokeilla? Joo. Mä teen sen itse uuden alun. Tässä on meitä määräkkää. Onko sun auton määräkkää? Oi voi. Mä haluin tehdä sen tälleen, koska on vähän helpompi. Se voi olla helpompi. Mä luulen, että sä oot oikein. Sä tiedät ehkä nää jutut paremmin. Niin, kun se on määräkkä. Mut sun haalari kyllä kestää vähän vettä. Haluatko sä täytyy kaataa siitä autosta vedet pois? Kato, äiti. Kato. Ota sun ämpäri pois. Täytyy kaataa. Yksi, kaksi, kolme. Avataan ovi. Noin. Nyt siinä voi istua. Se ei haittaa, vaikka siinä on vähän märkää. Nyt voi istua. Onko se ihan pihkalla?
voi tulla tahmeet kädet, mutta sen saa aika hyvin paikilla pois. Tuu, laitetaan sulle. Tässä on kurahanska. Se on varmaan ihan totta. Sitä mä en oo kokeillut, mutta mä luulen, että se voi toimia. Se on varmaan hyvä keino sit. Menikö peukku? Ei! Oho, tarras kiinni. Noin. Sitten toinen käsi. Näillä ei haittaa, vaikka kädet kastuu. Vaikka niin. Näillä voi koskea veteen. Tai märkään juttuun. Täällä olikin peukku. Työnnä vielä kunnolla. Ui. Noin. Noin. Mennään toisen. Siellä on toinen pölkky.